Nyt taas uusi viikko alkanut ja tänään sieltä tulee 8 autoa ja sit pitäisi hoitaa tuossa 5 autoa maaliin vielä. Mä tästä jäät nappaan kaikki pois ja laitan sisälle kuivuun ja jatketaan tätä työpäivää ja tsekataan sitten myöhemmin, että mitä kalustoa sieltä tulee. No niin, kello on 5:50, päivä vähän venähti, väännettiin äsken kaupat siitä Farkku Legacysta, se valkoinen, millä mä tuossa vähän aikaa sitten kanssa ajelin. Uudet autot on sisällä, niin kurkataan vähän, että miltä näyttää. Siinä on tosiaan nyt Nissan Sima, tosi siisti kokonaisuus, on huulivannetta ja helmiäisvalkoinen väri, todella tyylikäs on. Sitten siinä on Subaru Impreza, tää on ihan STI, automaattiaskilla tosin. Toyota Celsiori, tää on nyt vanhempaa koppia. 37 tonnia olikohan tämän nyt ajettu ja ihan orkkiskuntona peli on. Sitten tosiaan Suzuki Altaworks. Tää on kyllä mielenkiintoinen laite. Vähän on haalistumaa, mutta katsotaan mitä saadaan mahdollisesti myllyllä aikaiseksi. Toyota Porte. Tää on ihan etuvetonen. Löytyy Aero-sarjaa. Toyota Altezza Gita. Semmonen nahkasisustalla tuli meille. Ja sitten Nissan B1. Tää on rättikatolla ja tosi hauskan näköinen laitos. Jotenkin tää on omalla tavalla kyllä tyylikäs. Sitten tuli Lexus GS460, iso lohko. Siinä on sitä mukavuutta, jos semmoista haluaa. Mä lähden nyt valumaan tonne Hyvinkäälle päin. Pitää käydä vielä kaupan kautta ostaa penkulle uudet sisätossut tonne tarhan puolelle. Ja sen jälkeen kotiin. Kello onkin sit varmaan niin paljon, että penkku rupeaa menee nukkumaan. Ja siitä sit vaan tosiaan nukkumaan ja uusi päivä käyntiin sitten heti aamulla. Näiden parissa sitten ropaamaan. Siinä on tosiaan tää Legacy, mikä lähti nyt matkaa ja on kyllä tosi tyylikäs BR9. Huomenna haen siihen heti kilvet, niin asiakas tulee noutamaan rekisterikilvet siihen. Ja kesäksi onkin kans tyylikästä vannetta. Tossa on toi Mamasa paketti alla. Eli BC:n alusta siitä löytyy ja kesäksi oli JR-vannetta. Tyylikäs peli. No niin, tää pitää siirtää heti alkuun tästä vaan vähän sivulle. Nyt on niinku keskiviikko aamu. Mä tulin tekee tätä markkia. Eli mä tuun tekee sitä huoltoa. Vaihan öljyt, vaihan suodattimen sinne. Vaihan ilman suodattimen. Ja sumuvalo poltti, mut mä vaihan sinne vaaleammaksi. Se olisi niinku tän päivän tavoite ainakin. Mulla on tässä nyt semmonen 4,5 tuntia aikaa. Ihan eka mä huuhtasin noin jäät tosta pois. Ja sen jälkeen vaihdellaan öljyt. Mä joudun vähän lataa kamera-akkuu tässä, mulla on molemmat ihan tyhjillään. Tsekataan kohtapuoli sitten, kun mä oon huuhtassut tän auton. Eli täältä vaan korkki auki. Täältä tikku ylös ja suodatin on suoraan tossa. Sen pystyy itse asiassa tossa saman tien ottaa irti ja vaihtaa ja sit valuttaa öljy pois ja uudet koneeseen. Simppeli homma. Siinä on mulla suoraa 5V30 Toyota öljyä, Toyota alkuperäinen öljysuodatin ja sitten ilmansuodatin vaihdetaan kanssa. Sitten tuossa on tosiaan prikka, mikä vaihdetaan. Vaihdetaan vaikka tuo ilmansuodatin tuosta heti alkuun. Sitten kohta otan taas kaikki pois, lasken auto alas, niin pääsee sitten kunnolla valumaan tyhjäksi. Jonka jälkeen tunkkaan ylös ja laitan sitten propu kiinni ja sen jälkeen uudet öljyt koneeseen. Nyt olisi öljyt, öljysuodatin ja ilmansuodatin vaihdettu. Sitten pitäisi vielä kohtapuoli vaihtaa tähän autoon jakohihna ja hilpeet sinne ja venttiilikopatiiviste, tulpat ja vaihteistoöljyt. Niin sitten olisi niinku aika pitkälti huollettu tääkin. Eli tässä on nyt tää Normik H3, mikä siellä oli. Ja tää laitetaan sinne tilalle. Se ei mitään merkittävää muutosta sinne tee, mutta ihan snadisti vaalentaa sitä sävyä. Kurkataan nyt, että minkälaista eroa sillä on. Et käytännössä ledit sinne pitäisi laittaa, että saisi niinku samaa sävyä ton parkkivalon kanssa. Vaikeet sitä hahmottaa tällä kameran välityksellä, mut pieni ero siinä on.
Sitten olisi molemmat vaihdettu. Huoltovihko on nyt merkattu sitten tuo öljynvaihtohuolto. Ja nyt mä ajattelin, mä vien ton Markin tonne pihalle. Rupee kuvaamaan tuossa autoja, että niitä saisi tuonne netin puolelle. Tänään on aika paljon tekemistä, pitää pyöritellä vähän autoja. Pitäisi saada tänne nettiin kanssa vähän myytävää. Meillä on nyt aika paljon autoja, mitkä ei ole niinku netin puolella, koska ei ole vaihtinut. Niin niitä pitäisi tänään räpsiä ja iske nettiin. Mä tuun huomenna aamulla, kun Inkalla vapaa päivä, niin mä pääsen taas aamulla tulee. Mä tuun pesee sit ton Inkan auton. Sen jälkeen katsotaan, jos mä tota brevistä vaikka väännän. Mut joo, heipsin oikeestaan. Mä heitän ton auton pihalle ja rupee kuvailemaan. Se työpäivä menikin eilen sitten hommiin tehtäessä ja oli aika kiireistä. Hoidettiin näitä niin kuin myytyjä autoja maaliin asti. Tänään tulee asiakas hakea tämän hybridikraunin. Asiakkaalla tulee talvivanteet renkaiden mukaan, niin vaihdetaan tässä ne sitten vielä alle. Vaihdossa tulee sitten 184-korinen krauni, eli 3,5-litrainen bensakone. Myynsin tossa viime vuoden loppupuolella ja nyt Poka halusi tosiaan päivittää sitten kaluston. Tää on kyllä törkeä siisti kokonaisuus. Auto käynyt huollon puolella ja mitä tähän nyt tehtiin? Vaihdettiin etujarru palaa ja muuta. Tää oli kaikki puoli niinku kondiksessa. Eilen on rekisteröinti katsastettu. Tänään mä käyn hakemassa kilvet siihen, niin saadaan se asiakkaalle valmiina tästä matkaa. Jere tuosta eilen myi tämän Belfairin ja hoitaa siihen talvirenkaan talle ja se lähtee siitä kanssa sitten eteenpäin. Ihan helkkarin siisti peli. Lauantaina sitten asiakas tulee hakemaan tuon Altezan. Levini haetaan kans tosta lauantaina, eli sekin on myyty. Ja tää päivä menee sitten näitä uusia tulokkaita valmistaessa ja huomenna sieltä tulee sitten 370 GT Fuga ja IS350 tulee huomenna. Tässä on nyt meidän kruunu ja sen mä tosta pesen ja vähän imuroin. Siellähän on ulkona tällä hetkellä 4 astetta plussan puolella ja siellä on siis erittäin loskainen keli. Mä en sitä mitenkään käsin pese, vaan se on tolleen huuhdeltu isommat liat pois päältä ja vedän sen tonne pihalle. Nyt jos plussan puolella pysyy, niin ei kyllä vähän aikaa pysty kuivalautalla jo. Vaija kävi tässä ennen duunia, huuhtelin sen auton tässä. Itse tykkää tästä Alphardista kyllä tosi paljon, tosi siisti näköinen. Otetaan tästä Previksestä etuajovalot irti ja toi maski irti. Sitten mun pitäisi ottaa noita ovipahveja, oven kahvat, eli riisuu kaikki, mitkä mä itse saan purettua. Että sit kun tän maalarille työntää, niin kaikki olisi niinku siltä osin sitten irrotettu. Uudet umpiot tähän pitäisi olla kans matkalla. Nyt olisi niinku ajovaloumpiot irti ja maski irti ja puskurilaitot paikalleen. Seuraavaksi mä voisin ottaa noin etuovipahvit irti, ainakin tältä puolelta nyt. Mulla auto tossa seinän vieressä, katsotaan mitä mä saan tuolta puolelta, mutta ovipahvit ja sitten kahva irti. Nyt olisi niinku peili kansi irti, eli käytännössä jos auton maalataan, niin sit voi vetää tosta kaikki paikat. Seuraavaksi tuo oven kahva tosta veke. Siitä nappasin noin molemmat säätövarret irti ja sitten teipit veke. Noin. Koitan nyt kaikki noi osat merkkaa tällaisiin sulkupusseihin, ettei sitten oo missään
sikin sakin noin kaikki. Tietää sit mihin menee mikäkin. Sit nappaan vielä tän oven tiivisteen täältä irti. Täältä kattoo, täällä on tollaset muoviklipsit, eli pujotetaan eka yksi puoli ja toinen puoli. Nyt meillä on tää oven tiiviste kokonaan pois. Sen mä sitten teippaan tosta nippuun ja merkkaan sen, että minkä oven tiiviste se oli. Sitten täältä oven puolelta otin vielä tästä ylhäältä ton tiivisteen pois, se on tuossa maassa. Ja täältä sisältä nyt otetaan vielä tää sisäpuolinen tiiviste pois. Nyt ois sekin veke. Nyt ois niinku yhden oven osalta aika lailla ready. Ja sama homma tehty tänne oikealle takaoveen. Eli tiivisteet on otettu sieltä pois. Ja nyt on tää puoli aika lailla tehty. Sitten totta kai takaa taajavalla umpiot ja takaluukkuhan vaihdetaan tähän, eli senkin pitäisi olla matkalla. Pitää laittaa silleen kondikseen ja siivoa paikkoja, että saa tämän sitten käännettyä. Kello rupeaa olemaan nyt sen vertaa, että mä rupean työhommien pariin. Tässä on nyt 2 kuukauden aikana mennyt aika lailla semmoset 50 JDM-autoa matkaa ja se on aika iso määrä. Ei siinä oikeastaan valmistella uusia kieseen ja laitetaan huoltokierrokselle ja huollossa sitten autoja leimalle. Ja leimalta tänne ja otetaan kuvat ja isketään nettiin. Pyritään saamaan mahdollisimman nopeasti nekin aikaiseksi. Mut sain tossa Breviksen parissa nyt tehtyä vähän taas eteenpäin ja jatketaan sitä taas kun ehditään ensi viikolla tai Sinkalalla iltavuoroa, niin mä pääsen sitten aamulla tekemään. Todennäköisesti jatketaan sitten Breviksen parissa. Siinä nämä päivät aika lailla vierättiin. Laita ihmeessä kommenttiin, jos jotain ajatuksia videosuhteen heräs. Ja me nähdään taas viikon päästä lauantaina. Iso kiitos kun katsoit videon ja se on tältä erää. Morjes!